stântulul. Șmecătea că mașcă, ultima tine. Șmecătea că mașcă. Eu-s halul ăla cool, ăla t-am movit altul. Sută-te chiave la nine, sută-te chiave la nine. Sudato chiave la night, sudato chiave la night. Vai että semmoista tällä kertaa. You raise me up when I'm on your shoulder. Nyt menee liian korkealle. Parempi. Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Ravi Baki ja tervetuloa katsomaan Luetaan kommentti -videosarjaa pitkästä aikaa mä tiiän. Eli tässä sarjassa mä otan teidän YouTube-kommentteja, joita tulee satoja tuhansia miljardeja mun kanavalle. Valkkaan niitä ja vastaan niihin tai reagoin niihin. Joo, no kyllä te tiedätte. No Roni, minkä takia näette oot tullut pitkään aikaa? No, okei, mä kerron teille. Siis niinku, sori. Viime aikoina, kun mä oon kattonut mun kommentteja läpi, niin siellä on tosi paljon pelkkiä negatiivisia kommentteja. Mä en siis millään löydä sieltä mitään positiivista. Ja sen takia mulla ei oo oikein ollut fiilis tehdä näitä. Pakko myöntää, että siis kattokaa nyt vaikka tätä ensimmäistä. Vesihana kommentoi. Morjens Roni, on tilannut sua jostain 70 000 tilaajasta asti ja on huomannut selkeätä kehitystä. Oot niitä ainoita, ketä tahon oikeasti tukee, joten katon aina kaikki mainokset skippaamatta sun videoista. Hyvä Roni, jatka samaan malliin. Luin kans sun kirjan, se oli ihan superhyvä. Hetkone, toihan oli positiivinen kommentti. Mikä sun ongelma on? Nyt alkoi tuntua ihan hyvältä. Mikä tää tunne on? Niin kuin, tosi hyvä tunne. En mä oo tämmöstä kokenut koskaan, kun mä oon tehnyt YouTube-videoita. Nyt meidän on kyllä pakko mennä seuraavaan kommenttiin. Litti 100 kommentoi, oot pelle, piste. Kiitos. Kiitos Litti. Mä niin tarvitsin tota tällä hetkellä. Oot pelle ja vie piste perään. Se piste tuo siihen semmosen niin kuin pettymyksen tunteen. Vähän niin kuin iskä sanoisi lapselleensa, että on pettynyt suhun. Piste. Siis kuunnelkaa tätä eroa. On pettynyt suhun. On pettynyt suhun. Piste. Siis oikeesti kiitti Litti. Sä pelastit tän videon. No ei vitsi oli vaan. Minkä takia näitä ei oo tullut vähän aikaa? Syy on se, että en mä oo vaan tehnyt. Noni, mennään ensimmäisen kommentin pariin. Tai oikeastaan kolmannen. Tää ensimmäinen kommentti löytyy varmaan myös videon nimestä, mutta tää on niin kysytty kysymys, että mun oli pakko käydä tää video läpi. Ei sen takia, että tää saisi hirveästi klikkei, vaan sen takia, että mun on oikeasti pakko selvittää tää. On tulos hulluks, mut mun mielessä kävi, että tuubijuorut ois Ronin tyttis. Sun tyttöystävä on tuubijuorut. Ronin muija on yhtä kuin tuubijuorut. Tuubijuorut on Ronin tyttöystävä. Mä en tiedä, onks tää jotain Suomitube fanfictionia, et Roni ja tuubijuorut kuuluis yhteen. Mut okei, tästä tulee vastaus. Tuubijuorut ei oo mun tyttöystävä. Tämä ei voi olla mahdollista! Ei ku hetkonen, mistä mä voin tietää? Tatjana! Se ei oo kotona. Se aina sanoo mulle, että se menee kouluun. Ehkä se ei meekään kouluun, ehkä se menee vaikka omaan kotiin tekemään. En mä tiedä, tuubijuoruja. Tuubijuorut ei halua näyttää sen naamaa. Mun tyttöystävä ei halua näyttää sen naamaa. No siis tähän on ihan selvä. Eli siis korjaus edelliseen, kaiken logiikan mukaan tuubijuorut on mun tyttöystävä. Ja tervetuloa taas tuubijuorujen seuraan. No mitä, en mä voi tietää. Kaikki on mahdollista. Vai onko? Miten toi liittyy mihinkään, en mä tiedä. Seuraava video, joka tavoittaa paljon katsoja, on yhtä kuin pistetään pitkä mainos, jota ei voi skipata. Oot vaan paras. Okei, mä en tiedä mitä tällä hetkellä YouTubessa tapahtuu, mutta YouTube on tullut paljon enemmän pitempiä mainoksia ja mä en niitä voi millään tavalla kontrolloida. Mä en mene itse YouTubeen ja laita siihen minuutin mainosta videon alkuun, se tulee jos tulee. Se vaan tulee sattumalta tyyliin. Mut mulle on tullut muutenkin tosi paljon kommentteja viime aikoina siitä, että mainoksia on ihan hirveesti mun videoita, yli joku 5 per video. Ja mä laitan itse yli 10 minuutin videoihin aina yhden lisämainoksen johonkin keskelle, mut sitten YouTube nyt viime aikoina on laittanut ihan randomisti vaan lisää alle 10 minuutin videoihinkin. Ja sit vielä joskus tulee semmosia minuutin tai 2 minuutin mainoksia, joita ei voi edes skippaa. Et mä en sille oikein hirveesti voi mitään, mutta kuitenkin YouTube on mun työ ja ne mainokset tuo mulle rahaa, että mä pystyn esimerkiksi, en mä tiedä, syödä, maksaa asuntolainaa. En mä oikeastaan mitään muuta rahalla teekään. Että joo, jos teille tulee vähän pitempiä mainoksia, niin sitten voitte laittaa sen videon kiinni ja käynnistää se uudestaan. Ja sitten suurella todennäköisyydellä ei tule toista pitkää videota. Mutta totta kai, jos te haluatte tukea tubettajia, niin jos te katsotte pitkiä mainoksia, niin tubettajat saa enemmän rahaa. Mut kyllä mä ymmärrän, jos 1 minuutti sun elämästä on sen verran arvokas, että sä et piti tukea sillä mua. No ei. Lähetään. Kattokaa ne mainokset.
Whatevs, seuraava. Iida Lumijärvi kommentoi, voiko tehdä asunnon esittelyvideon? No mä ajattelin, että mä oon tehnyt sen jo silloin, kun mä muutin tänne sisään, niin mä näytin vähän, että minkälainen tää paikka on. Ja sit mun videos muutenkin näkyy aina silloin tällöin, että tuolla on sohvaa sun muuta. Tai no, nyt kerran kun Iida pyysi, niin kai mä voisin. Otetaan sitten sitä. Oho, otin selfien. Kuvataan tällä Note 8:lla vaikka tämmönen pieni asuntoesittely. Okei, tossa on mun tietokone, tossa on toi tanssi-intro, minkä mä just tein. Sit tuli mut aika hyvä. Tossa on jotain laatikoit, pyyhkeit, vaatteit. Tossa on itseasiassa mun maksalaatikko. Lautanen, mä söin sen, oli tosi hyvää. Suosittelen kaikille maksalaatikkoa. Vähän johtoi, vähän vaatteit. Ei pidattu sänky tottakai. Tässä on olohuone, lisää vaatteit. Joku random tuuletinkin, mitä ei enää edes käytetä. Se on hyvä tossa keskellä lattiaa. Jotain roskaa, pöytä, jotain roskaa siinäkin. Sohva, jossa on muutama viltti. Nää on tosi mukavia, suosittelen. Ja sohvan vieressä on ruokapöytä, missä edelleenkin löytyy aamupalavehkeet. Kello on vasta kohta 5. Ei aamulla, vaan illalla. Jääkaappi, missä ei ole mitään alkoholituotteita ainakaan. Joo, ei katsota sen tarkemmin. Closet of shame, paljon sipsiä, karkkia. Uunit, hellat, mikrot, astianpesukone. Tos on minä. Ja täällä on WCC. Löytyy pönttöä, löytyy uutta vaatteidenpesukonetta, joka samaan aikaan myös pesun jälkeen kuivaa pyykit. Voitteko te kuvitella sitä? En mäkään. Penkki. Ja kamera. Ai moi taas. Vitsi, jotkut jonnet näki mut. Miten noi jonnet löys mut? Oh my god. Ei mulla mitään perhoistoa, et voi herroja. Menkää muualle. Ne vaan däbäilee. No ei herranjestas. Jos jotenkin saatte selville, että missä mä asun, niin älkää please tulko tänne. Mä vaan pyydän, että tää on mun koti. Voi vitsi, nyt ottaa kuvia. Älkää ottako tästä kuvia tai mitä. Tää on mun koti kuitenkin, mä haluan olla täällä rauhassa. Moi moi! Jep, se on sitten verhokaupoille. No joo, menipä nyt jotenkin masentavaksi. Mennään seuraavaan kommenttiin. Roni seuraavassa Idolsissa. Ja toi kommentti on, vitsi, mä en pysty enää puhua, kun noi kattoo mua tuolla. Voi vitsi. Voitteko te lähteä, mä en pysty tekemään töitä? Moi moi! Toi kommentti oli siinä vanhain koti eläintreffi videossa, missä me laulettiin Sankarit biisi. Ja joo, kiitos vaan, kun huomasit mun laulutaidot, nimittäin mä oon vähän pitänyt niitä silleen piilossa. Mutta nyt, ton kannustavan kommentin jälkeen, mä uskallan vihdoin ja viimein päästään mun sisäisen laulajan ulos. Mun yksi kaveri hakee kerran Idolsia ja sinne piti lähettää erikseen semmonen laulunäyte, niin no okei, tässä lähtee mun. Jos mä hakisin Idolsia, niin tää olisi mun biisi. Tää on pieni hörppi. Moi, mä oon Roni Back, 23 vuotta. Joo, mä laulan teille. Hype tai meikä on täällä, next leveli ja parhaat päällä. Pökköä pesään, ei, skora ja kapea kää, täällä. Mä kiipeen sun selkää. Eerin, jatkoon vai ei jatkoon? Ai se riittää jo, okei, kiitos Antti Tuisku, kiitos Eerin, kiitos Jurek. Mä en oikein hiiä. Mäkin jotenkin vähän kahden vaiheella. Että voi olla tosissaan ne, oikeesti. Ei jatko. Mä katsoin sen uusimman jakson Idolsia, mikä nyt alkoi Suomessa taas. Ja jotenkin se oli ihan viihdyttävää, mutta samaan aikaan, kun sitä on nähnyt niin paljon, niin siinä toivoisin, että siinä tapahtuisi jotain todella erilaista, mutta se on ihan sama formaatti kuitenkin. Että ainakaan mulle se ensimmäinen jakso ei tehnyt hirveän kovaa vaikutusta, vaikkakin siellä oli se hullu Antti Tuisku fangirl. Jos jollekin pitäisi antaa lähestymiskielto Antti Tuiskua kohtaan, niin tolle henkilölle. Oh my god! Antti Tuisku, saanko mä koskea sua? En tiedä, oliko jotain feikkaus tai ei, mut ei se ollut. Se oli jokseenkin, ei nyt sekasin, mutta innostunut. Mut eihän sitä voi koskaan tietää. Sehän on se Idolsin pointtikin, että sieltä voi löytyä yhtäkkiä stara kaikkien normaalien ihmisten seasta. Okei, eiköhän tää video ollut kuitenkin tässä näin. Erittäin paljon kiitoksia, että katsoit sen. Tää video tulee perjantaina ulos, joten lauantaina mä olen Salossa. Salo Plaza on paikan nimi. Nähdään siellä. Ja teille muille, jotka ei ole Salo-alueella, märkä pusu, olisi ehkä pitänyt ensin varoittaa. No joo, mennään seuraavassa videossa. Se on moro.